かすなんて気にしないわ。鼻ぺちゃだけだってだってお気に入り。おてんばいたずら大好き、かけっこスキップ大好き。私はキャンディ。ひとりぼっちでいるとちょっぴり寂しい。そんな時こういうの鏡を見つめて笑って笑って笑ってキャンディ。泣きるとなんてさよならね、キャンディキャンディ。Amerikassa, Michiganjärven kukkuloiden juurella kyyhöttää vanha orpokoti, nimeltään Ponin koti. Siellä asuvat lapset ovat ilman isiä ja äitejä. Ja kaksi ystävällistä naista pitää heistä oikein hyvää huolta. Heidän nimensä ovat neiti Pony ja sisar Maria. Oi, älä ole nyt tuhma, Tom, syö ruokasi. Sisar Maria. Eikö tuo kuulostakin lapsen itkulta? Ai tätäkö sinä aiot kertoa meille, Tom? Sisar Maria, varokaa! Ai! Tänne, ponineiti! Kuinka kukaan on voinut jättää lapsen lumeen? Noin. Täällä on kirje. En pysty pitämään hänestä enää huolta. Toivon teidän huolehtivan hänestä. Hänen nimensä on Annie. Annie? Hän nauraa. Kaikki on nyt hyvin, Annie. Tuolla on toinen ponineiti. Täällä, ponineiti! Onko vahva lapsi? Onko mukana kirjettä? Ei vain tämä nokke. Candy. Onko se sinun nimesi, Candy-tyttö? Olkaa sitten, Candy. Mikä on hänen sukunimensä? Koska löysimme hänet lumesta, kutsumme häntä Candy Valkeaksi. Oh! Meidän pikku Candy ja pikku Annie. Lapset tarkkuvat kuin laumat ulkokissoja. Kuusi vuotta kului hyvin nopeasti. Ja pian Annie ja Ken nää vauvoja. Miksi minun ei ole yhtä pyöreitä kuin sinun, Annie?
koska sinä teet ihan liian suuria palloja. Tämä on inhottavaa. Kuinka kävi? Hyvin. Sepä hyvä. Jaahan, nyt riitti. Tom! Tule takaisin! Candy! Candy! Annie! Tom, pyydä anteeksi Anilta. Candy, ei se mitään. Candy! Minulle tuo ei riitä. Pyydä anteeksi, Tom. Kai olen pahoillani.